Sokerikulma on Suomen helmi keskellä Kemiönsaaren idyllistä maisemaa. Se on entinen Suomen Sokerin tutkimusasema. Myöhemmin se on toiminut Scan-auton edustustilana ja sittemmin päihdehoitola. Kohta se on Kulttuuriväen suosima kesänviettopaikka. Tässä Sokerin tutkimusaseman johtajan asunto. Edessä on tulevia kesäasukkaita, jotka ovat juuri saamaisellaan ruokaa. Sokerikulman rakennukset ovat arkkitehti Heikki Siikosen käsiala. Hän näyttää mieltyneen puolikaariin. Tässä siivessä tiedetään Ruotsin kuningasparin viettäneen yhden yön. Samoin presidentti Kekkosen tiedetään nauttineen Scan-auton vieraanvaraisuudesta. Suomen Sokerin tutkimusasema perustettiin vuonna 1938. Muita rakennuksia ovat muun muassa suuri navetta, joka on muutettu toimistoiksi, sekä kahden perheen asuintalo virkamiehille, joka näkyy tässä kuvassa vasemmalla. Kokonaisuuteen kuuluu myös suhteikas kasvihuone. Kurkistetaanpa sisälle myös pääparimme tulevaan kesäasuntoon. Yläkerrassa on kova siivous käynnissä, kun kahta huonetta erottava seinä on purettu. Rakennusjätettä näyttää piisaavan. Emäntä se siinä ahkerana työskentelee. Yläkerrasta pääsee kapeita ja jyrkkiä portaita pitkin alakerran olohuoneeseen, jossa talon palvelija aikoinaan vietti aikaansa. Nyt olohuoneesta on tarkoitus tehdä koko perheen viihtyisä ruokailu- ja televisiohuone. Pysyvät pystyssä. Minä yritän kysyä ämmältä, onko saunassa pyllyä? Sokerikulmalla on myös hyvä käydä kävelyllä. Tiet ovat leveät ja rauhalliset. Lähistöllä on Kemiönsaaren kunnan ylläpitämä upea hiekkaranta. Täällä kelpaa lasten kesällä uida. Ranta oli aiemmin paikalla sijainen Parantolan uimaranta. Nykyään uimarannalla on ykkösluokan leikkilaitteet. Lapsille vain paras. Joo, mä ajattelin. Rannalla kasvaa myös paljon kukkia. Nämä sinivuokot taitavat saada kasvuvoimansa pikkuhuussista. Kemiönsaaren metsissä voi törmätä vaikka mihin, kuten vanhaan auton rommuun. Lieneekö siinä Chrysler tai Dodge? Kävelyretkellä voi käydä tapaamassa vaikkapa tuttuja. Lähistöllä asuvat muun muassa musiikistaan tunnetut Laura Naukkarinen eli Jussi Erkas, Lau Nau sekä Antti Tolvi lapsineen. Nuutti ja Niilo viihtyvät Kemiönsaarella erinomaisesti. Kävelyretkeltä palattua voi virkistäytyä Sokerikulman saunassa. Nyt on aika jättää hyvästi Sokerikulmalle, mutta varmasti palaamme uudestaan. Hei hei Sokerikulma!